Nyt aloitellaan Janin kanssa 3. jaksoa ja me ollaan nyt Maaningan keskustassa Kuopion pohjoispuolella ja tänään kalastetaan onkivedellä. Millainen alue tämä onkivesi on? No, onkivesi ja Maaninka on aika tämmöinen klassinen alue. Täältä voi löytää ihan todella hyvin kuhaa sekä haukea, totta kai myös ahventa. Ja alue on aika pitkä, on monimuotoinen alue. Mielenkiintoista tulee, että kuka valitsee minkäkin kalalajin. Meidän kohdekala on tänään kuha. Kuha. Ja me toivotaan, että kaikki muut kalastaa haukeilla. Me tiedetään, että täällä on isoja haukia. Me saatiin täältä reeneissä isompia haukia kuin mitä me saatiin Kallavedeltä. Mutta meidän heikkous on aina ollut kuha. Ja me löydettiin täältä kuhaa. Ja isoa sellaista. Kertaatko Jani vielä säännöt? Nyt jokainen joukkuehan valitsee tässä aamulla ennen kalastuspäivän alkamista, että mitä kalalajia ne haluaa kalastaa. Eli jos nyt oletettavasti joku kalalaji valitaan tänään, niin sehän on huomisesta päivästä pois. Ja totta kai tälle vaikuttaa, mitä on eilen kalastettu. Eli samaa kalalajia voi kalastaa vain yhtenä päivänä. Säännöt kokonaisuudessaan löytyy sitten Canal Outdoorin somesta. Nyt me voitaisiin katsoa, että mihin päin joukkueet on mennyt ja miten ne on hajaantunut täällä kisa-alueella. Me ollaan tämmöisellä pienellä alueella. Tässä on 10 monttu, 12 metrin monttu ja me nähtiin reenissä tässä tosi iso kuhaa. Se, että tänään sitten jää nähtäväksi, että A, pureeko se, B, minkä kokosta se todellisuudessa on, mutta ei se mitään 50 ollut. No ensimmäisenä totta kai tulee mieleen se heti sama kuin vähän eilenkin, että Karminihan on ihan omalla paikallaan. Karmin on valinnut taas ton pohjoispäädyn, kun käytännössä kaikki muut joukkueet on sitten täällä Maaningan ja Onkiveden eteläpäädyssä. En nyt sano, että varmasti saadaan lappu täyteen, koska se ei ole aina niin helppo. Ei. Viehepuolelta tänään niin vähän pienennetään eilisestä. Me käytetään 15 senttistä Fish Hunteria, 15 senttistä Real Fishia, 14 senttistä Sicario, Sicario on eilisestä tuttu ja sitten 17 senttinen oksennuskala, Saira 341 värikoodi. Kello on nyt 10, eli 4 tuntia kalastusaikaa. Otetaan tähän väliin raportti, kuka kalastaa mitäkin kalalajia tänään. Today it's gonna be bike time for us and this is Lake Onkivesi. Tänään kalastetaan haukea. On valittu hauki meidän kalaksi. Eilinen ahvenpäivä oltiin vähän väärällä alueella. Syvästä löytyi vähän pienempää kalaa ja me ei käyty reeneissä matalassa kattoa ja siellä oli selkeästi isompi kala. Alueen valinta oli väärä yksinkertaisesti ja se on taputeltu sillä ja katsotaan, haukialue näyttää kyllä hyvältä ja luottavaisin mielin tähän päivään ja sillä lähdetään liikkeelle. Uusi luiska taas. Täällä ei ollut tänään puomia, eli sen puoleen aamu lähti aika hyvin käyntiin, että paljon paremmalla fiiliksellä kuin eilen. Että ei tullut mitään ylimääräisiä ja saadaan olla sitten loppuun asti kalassakin tänään. Ei tule kukaan hätään toivottavasti pois. Eiköhän se tästä lähde. Kyllä. Haukea lähdetään onkiin ja katsotaan mitä päivä tuo tullessaan. Lauren se pudotti samalta rampilta ja katosi johonkin ja katsotaan, että miten me täältä haukea löydetään. Että täsmähommina lähdetään. Vesi on hyvinkin tummaa. Kalat ei juurikaan reagoi vieheisiin ja katsotaan. Pitää uittaa ihan nokkaan kiinni. Ja tänään sitten kalastaa haukea. Näin on. Garmin on haukikorttinsa jo käyttänyt ja me ei vähän arvella, että ne kalastaa kuhaa tänään. Ja muut joukkueet todennäköisesti kalastaa haukea. Ja me ollaan todennäköisesti samalla alueella CVC ja Rapalan kanssa. Predator Mastersin kumppaneita ovat Ruoto 7 kivijalkamyymälällä. Mercury, luotettavaa vesillä liikkumista. Suomen vapaa-ajan kalastajat Predatoreiden asialla. Rauhalahti, laadukasta majoitusta Kallaveden rannalla. Canon, kalastusfiilikset ikuistetaan. Sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com. Nyt ollaan Onkivedellä ja tänään kalastetaan haukea. Eli peli on vielä auki näin aamusta. Kyllä, eilen pikkasen pienoisen ehkä pettymyksen saattelemana, niin nyt mennään uusi evään sitten yrittää haukea. Ja tämä näyttää olevan samalla rampilla, ainakin CVC ja Westini. Ja pieni epäilys on, että taidetaan samoja haukia mennä jakamaan.
jos nämä kalastaa haukia. Että se on ihan mielenkiintoista nähdä. Mutta katsotaan, miten päivä etenee. Se nyt on useampi vene laskenut samalta rampilta ja tällä alueella on selkeä yksi todella raju haukikeskittymä. Ja se on aika helposti löydettävissäkin vielä, niin mä uskon, että me ollaan useamman veneen kanssa onkimassa samoja haukkia. Rinnan. Ja se tarkoittaa sitä, että kalat menee jakoon ja ei päästä onkiin ihan niin kovaa korttia kyseisestä paikasta. Meillä on kyllä muutama ässä hihassa siihen kylkeen. Treeneissä on näkynyt kyllä tosi isoja kaloja useampia, että toivotaan, että saataisiin 1-2 semmoinen vielä sitten kyytiin. Mutta lähtökohtaisesti niin pitäisi pystyä onkiin tänään kyllä kohtuu hyvä haukikortti treenien pohjalta. I'm kind of have feeling that we all gonna be on the pretty much same spot, but it's quite big bay. We saw quite a lot fish, so hopefully we can find the biggest ones from there. It was a lot of fish, a lot of nice fish, maybe 85 to 105. Yeah, but I think that there must be bigger ones too. Yeah, of course, and I think you will need quite a good paper today. Garmin already have the over 5 meter paper on the pike since the first day, so we have some know like what we need to beat. Yeah, we know what we need. So, and of course we're gonna get a lunch report. So yeah, that report tells and something. we have something that the other teams don't. We have this hairy fella. They love this one. Meinaatteko mennä ensin? Ei oo niin väliin. Niin kuin sitä justiinsa, kun ei me pärjätä teille kuitenkaan, niin jos haluatte, niin menkää nyt siihen sit. Ja sitten vilkaisu edellisen päivän tilanteeseen. Kallavedellä ainoastaan Garmin kalasti haukea ja tulokseksi tuli 501 senttiä. Muut joukkueet kalastivat ahventa ja tulokset kuuluvat seuraavasti. CVC 217 senttiä, Ruoto 206 senttiä, Westin 201 senttiä, Rapala 175 senttiä ja Lowrance 172 senttiä. Eli aika mielenkiintoista. Garmin vetää kuhaa ja kaikki muut vetää tänään haukea. Oletko sä yllättynyt tästä? Olen vähän yllättynyt. Sanotaan silleen, että mä olisin ehkä olettanut, että se unnukka olisi ollut kuhapäivä kaikilla. Nythän me tiedetään jo, että kaikki muut joukkueet, paitsi Garmin kalastaa huomenna, niin unnukalla kuhaa. Ja Garmin on katsonut korttinsa silleen, että tänään on sitten kuhapäivä onkivedellä, kun taas kaikki muut kalastaa haukeat. Onhan se totta kai niin kuin aika mielenkiintoinen veto suoraan sanottuna. Ja Garmin tietää jotain, mitä muut ilmeisesti ei tiedä. Me toivotaan ainakin näin. Me lähdetään nyt Janinkaan lasken vene, lähdetään tonne vesille katsomaan, miten kilpailijat kalastaa siellä. Ja nyt pistää siis kisa käyntiin. Mut onhan täällä kalaa! Näkee. Häh? Sen näkee. Mut on varmasti kalaa. Reunoja, näähän on ihan ok varmaan. Siinä on hyvät ja tää koko aluehan on hyvä. Koko tää alue siksakkia tästä. Mut toikin on hyvä. Pitäisikö lähteä tuolta? Toisaalta sieltä. toi on suojainen, et jos rupee tuulee. No mutta voidaan me silti lähteä sieltä. Tääkin jää tän kulman taakke. Tuon kulman taakke vähän. Kyllähän se taittaa. Mutta ei se tonnehan se tulee koko ajan. Nyt tultiin tämmöiselle alueelle. Tässä on pitkä syvä ränni ja tuulee just tänne. Täällä on tämmönen pieni pohjukka. Toivotaan, että sinne on painanut syöttikalaa ja sitten Rehevämpi alue. Rehevämpi alue samalla ja toivotaan, että siellä on syöttikalaa tosiaan tuuli painanut ja toivon mukaan sitten jonkun verran haukeekin. Tässä on isot hyvät haukialueet, niin eiköhän me näistä jotain löydetä. Aluetta on taas paljon, että se on ainoa, että jos nyt ei ihan satuta oikeaan nurkkaan, niin voi olla työn takana kalat, mutta tää nyt vaikuttaa potentiaalisimmalta. Lähdetään tästä liikkeelle. Ollaan valikoitu täältä sisäselältä tämmönen kuoppa, tämmönen suht reilun kokonen ja tässä näkyy reeneissä tosi hyvin haukia, tosi nättiäkin kalaa, semmoista 110 kalaa oli aika mukavasti. Otan nyt tässä
15 minuuttia jo luotailtu. Ei ole vielä näkynyt haukia kyllä näkyy, mutta ei ole niitä isoja vielä löytynyt. On vähän selkeästi jo johonkin on liikkunut. Mutta tässä on hyvin aikaa selvittää, mihinkä ne on mennyt. Toivottavasti saadaan juonenpäästä kiinni, että missä kalat luuraa. Ja nyt kävikin sitten niin, että me ollaan yksin tällä aloitusalueella. Me oletettiin, että ainakin rapala tulisi tänne, mutta ne lähti heti eri suuntaan. CVC tuli jonkun aikaa perässä, mutta sitten nekin lähti toiseen suuntaan. Eli me ollaan täällä ihan itse nyt. Me harjoituspäivänä löydettiin tästä 2 kohtuullisen kokoista haukea, jotka nimettiin Matiksi ja Maijaksi. Ja nyt katsotaan, että onko kalat pysynyt paikallaan. Epäreilua kyllä, kaloilla on evät, niin ne saattaa uidakin. Että katsotaan nyt miten meidän käy. Vettä alla on 6 metriä, että tämmönen suhteellisen matala alue syvänteen vieressä. Yeah, this is our first spot here. This quite big bay actually. We saw quite a lot amount of the fish here, decent size. And yeah, luckily we are alone here. It was 3 boats in the boat ramp. It was of course Rapala, always with us, and then it was a Westin. And we were thinking about we all gonna hit the same bay, but no. The Rapala went to a totally other direction. Westin, we know that they are on the next bay here, and we practiced there a little bit, and that's for sure it's a good one. The problem is that there is so much bait fish that you can't easily find the pikes. Sää on muuttunut eilisestä. Eilen kyllä tuuli aika kovaa, mutta oli aurinkoista osittain ja nyt on vähän pilvipeitettä ja matalapainetta ja näin ihan rehellisesti jos sanotaan, niin ei tää nyt niinku kuhalle mikään ihannekeli oo, että toivotaan nyt, että tää tuuli tästä tyyntyisi päivän myötä, niin se helpottaa tää meidän tekemistä aika lailla, mutta kyllä ne vähän on luvannutkin, että se tyyntyy. Mä nyt laitan ankkuriin, niin se ehkä jossain välissä osut, kun toi tuuli vie ton keulan tossa. Nyt on hyvä. Onko siinä? On. Nyt otti ihan veden alta. Aika puikko. No se 60. Peli auki. On. Ilman kun se eka tärppi oli vähän vajo. Tai varovainen. Kunkin haavi on sen verran syvä, että et meidän löydä. Ei meidän löytää. Et meidän löytää sit sieltä. 72. Peli auki. 72 hauki. Tuli Dexter 340. Ei pelkää pienempikä haukika, iso viehettä, että toimii. Pikkusen lisäpainoa siihen saatiin menee vähän syvemmälle ja ui tosi hienosti keikuttaa ja hitaassa vauhdissa. Toimii. Onkivesihän on tietysti kun ollaan Kuopio-alueella niin hyvin samankaltainen tietyissä piirteissä ton Kallaveden kanssa, mutta nyt ollaan huomattavasti pienemmässä vesistössä, vähän niin kuin kapeampi vesistö, jolloin paikat on tietysti hallittavampia, kun niitä pystyy niin kuin nopeammin käymään läpi. No niin, tässä me tultiin nyt Team Lowrancein viereen ja he selkeästi luotaan nyt tämmöistä matalampaa aluetta. Tuossa on lähtee tommonen vedenalainen niemenkärki tuolta Kaislikosta tänne ulos saakka, missä on ihan pari metriä vaan vettä. Sitä penkkana ilmeisesti siinä luotaan ja etsii haukea ja muutama haue he on löytänytkin tässä jo aikaisemmin. Niin mitä Jani oot mieltä? Onko tää niinku tyypillinen tälle vesistölle haukialue, mistä haukea kannattaa etsiä? On varmasti, että on niin kuin tuossa kartasta näkee, niin siinä on tosi syviä alueita ja pitkiä noita rinteitä. Et sit jos katsotaan tätä aluetta nyt kartalta, niin tässä on tosiaankin Kaislikko-alue täällä reunassa ja hyvin paljon matalaa, tosi pitkiä rinteitä. Eli niin live-käyttöön niin erittäin hyviä alueita. Et sit jos katsotaan
isossa kuvassa tätä Maaningan aluetta, niin tämähän on hyvin tämmöinen kanjonimainen alue samalla tavalla kuin mennään tuonne ylemmälle Onkivedellekin, eli erittäin syvää on tässä keskustoilla ja tosi matalaa on reunoilla ja rinteet on pitkiä ja kovia. Mika on löytänyt ison Predatorin skuppiin. Livekalastus on parhaimmillaan 2 kalastajan saumatonta yhteistyötä. Kuski pitää veneen oikeassa linjassa ja vapamieheltä odotetaan tarkkoja heittoja. Etenkin näin tummavetisessä järvessä, missä kalat eivät tule noutamaan viehettä kaukaa. What? It's off. That was a good one. Mika spotted a really nice pike for me here, and I took the cast on it with the Picture Junior. And the fish was kind of slow, but he rised and followed it slow, and that like really bad take, like they were not in the mood, just like a small dick. And I took it, fired it for maybe 3 seconds, and then just all gone. And when the bait came up, it haven't even like released the hooks from the rubber. So probably was a little bit bigger pike that just swallowed all of it. And when he wasn't like willing to be with it anymore, he just spit it out. And here we are without any pike. Hauki osaa väliin piiloutua tosi hyvin pohjaan. Että siitä ei välttämättä näy live-ruudullakaan, kun forward-näkymässä pari pientä pistettä. Että päästä tulee pieni kaiku ja pyrstöstä, kun se oikein kaivautuu syvälle, ja niitä on vaan silloin kokeiltava. Et ei välttämättä näy 120-säkään näy kuin ihan pieni semmonen ranka pohjassa. Kun on pehmeä pohja sun muuta, niin se osaa piiloutua sinne kyllä hyvin. Ja silloin sitten ei saa millään muulla kuin kokeilemalla irti kaivettua sieltä. Et reaktion se yleensä antaa, että se on joko koukussa tai sitten se lähtee pois paikalta. Nyt ajellaan tässä Team Lourensen vieressä ja Janin kanssa ihmeteltiin tätä heidän luotausvauhtia. Ne on todella kovaa luotaa. Miten Jani se onnistuu käytännössä? Löydetäänkö siinä kaikki kalat? Siis meillä on nyt tällä hetkellä melkein vähän päälle 10 kilometriä tunnissa vauhtia, että on se niinku luotausnopeus, se on kyllä tosi kova. Et siinä mielessä niin kyllä se silmää vaatii ja harjaantumista vaatii, mutta totta kai nykyaikaiset nuo live-laitteet alkaa olla niin hyviä, että se erottelukyky on myös tosi hyvä. Mutta jos katsotte, että teillä on ihan hyvä luotausvauhti, niin onko silloin kun te luotaatte, niin silloin te ette niin anturia liikuttele, vaan silloin teillä on enemmän toi niin scout-moodin näköä? Se riippuu ihan paikkatyypistä, missä mennään. Että jos on niin jotain tasasta, että tiedetään, että kala on tietyllä syvyysalueella, taitaa penkkaa, niin silloin pidetään aika suorassa kyllä. Mutta sitten jos on kala vähän levällä ja penkassa ja tasasta saveen, niin silloin kyllä te joutuu hakemaan, vaikka on scout-näkymäkin käytössä, niin kyllä me silloin käännellään sitä. Me tuossa äsken pyörähdettiin Ruodossa ja Ruodossa nähtiin näitä gunkin välineitä, aika hyvännäköistä settiä, niin mitä te olette käyttänyt täällä? Meillä on Gunkin Skywardin Jerkkisarjasta Extra Heavy 198 pitkä, 40-140 grammaa viehesuositus. Tää on täsmäheittoa, aivan loistava peli. Löytyy selkärankaa ja ei ole liian pitkä missään tilanteessa käsitellä veneessä. Helppo heittää ja näppärä käsitellä. Ja viehepuolella nyt ollaan menty melko. Nyt on Gunkin Mosquito käytössä tuossa ollut muutamalle, kun on ollut, ei ole iso ruoka kelvannut, niin ollaan jouduttu vähän käyttää pienempään. 165 millinen Mosquito käytössä. Tuossa on aika erikoinen toi pyrstö, eli Joo, piikkipyrstö. Piikkipyrstöllä menty, niin elää paremmin vedessä ja pieni liike. Tuntuu, että välillä haukikaan ei tykkää liiasta liikkeestä. Vähän sen vaan käsialavieheitä, niin saadaan eloa kohteisiin. Hyvä, kiitoksia. Hän lähti. Nyt mulla on keulakoneen alla toi. Joo. Siinä. Nyt. Ja irti. Voi uudestaan. Ja uudestaan. Nyt sun tulla veneen alla. Joo. Mä en uskalla käyttää keulakoneen. Mä tuun keula. Pidä tiukalla siinä. Joo. Ota sieltä. Hei, ensimmäinen heitto, 3. heitto ja ensimmäinen kala.
Mä peitän tän kalan silmän, niin se pysyy rauhallisempana. Tossa 98. Joo, katsotaan millä me saatiin toi ensimmäinen kala. Tässä on boom shady, Stormy boom shady. Sitten mulla on täällä rip-painot, eli näissä on se, että mä voin vaihtaa nopeasti painoa tänne. Näin mulla on 10 grammaa tässä. Sitten on tehty rigi ja tässä mulla on VMC:n 7544 koukut. Pakkaus sanoo 2/0, mutta kun nämä on Japanin mitoituksella, niin tää vastaa 3/0. Eli tää kaari on isompi kuin eurooppalaisessa mitoituksessa. Tällä ja tästä jatketaan. Rapalan ja Ruodon veneiden välinen etäisyys on reilu 2 kilometriä. Rapala kalastaa Ahkiolahden kanavan suun yläpuolella ja Ruotosen alapuolella. Molemmilla alueilla on virtaavaa vettä ja se houkuttelee puolensa isoja haukia. Sieltä se löytyi, mitä me ollaan tästä nyt haettu ja tultiin hakeen. Tää kala nähtiin ja siitä ei tarvinnut paljon kysellä, että tuo viistosa näkyi. Niin heti oli iso pötkä ruudussa ja tuolla se makoo ihan pohjassa. Eli otetaan se suoraan tosta isot vehkeet eteen, toi Giant Pigtaili ja sille kaveriksi toi oma sidottu iso miuras, niin sieltähän se lähti heti tulee ja on iso. Hyvä. On nätti kala. Siitä Janne. Ja siellä. Oma! Yes! 112 hauki siitä starttiin. On pieni päin. Pieni päinen, mutta pieni päinen ja paksu. On kyllä muuten aika raamikas. On kyllä. Varmasti 10 kala. Kyllä. Kato, tuo menee tulee meidän paikoille. Kato, tuo menee tuommoinen vene tuo näytöllä. Joo, me saatiin se kala, mitä mä tulin hakee. Varmaan luoda nyt on matala, niin mennään me sitten syvempään. Niin otetaan vähän eri linja. Joo, mennään me syvempään sitten. Ei auta enää tonne mennä. Ei auta enää turhaa mennä tonne sitten enää. Ei turha meidän on sinne lähteä. Se meni taas siihen. Oliko toisen Kinnulan Lahti? Tää on koko Lahti. Lahti. On se suu. Siis tää on sitä koko Lahti on sit Kinnulan Lahti. Se kala tuli tämmöiseen isoon pakettiin, mitä tykkää heittää. Tässä on varmaan jo hyvä 45 senttiä ainakin pituutta. Ja tässä on Giant Pigtaili, meidän Ruodon omassa spessuvärissä. Kumina. Ja sitten mä oon ite rakennellut, meilläkin tosi laaja toi perhonsidonta valikoima, niin rakennellut ite tämmösiä, tää on niinku miurasmaus, mutta paljon isompana. Että on käytännössä niinku 2- tai 3-kertainen koko tuohon miurakseen nähden. Ja tykkää, että liikuttaa paljon vettä. Ja sitten mulla on siinä 2, tässä on itse asiassa 4/0 ja 5/0 koukut, millä toi rikaus on tehty. Pieni painonasta mahassa, että se uppoo vaakatasossa. Sitten perukkeena 1 äikeistä titaania, rakennellut ite. Hauki siellä morjestelikin luukusta. Ja 100 paunasta titaania, 1 äikeistä. Tykkään itse holkittaa ja käytän pelkästään uistirenkaita lukkona haukihommissa, että todennut, että aika monet muut lukot pettää, on sen verran rankkaa hommaa. Ja siimona 0,40 spiderwire, tosi paljon paksumpaa, mitä ne oikeasti lupaa, varmaan oikeasti 0,50, mutta siinä ei tässä täsmähommissa on niin väliä, kunhan se vaan kestää. Ei ole mitään muuta tarkoitusta, kun heittopituudet on lyhyitä. Settinä mulla on Millerodsin Dream Freak vapa. Todella hyvä vapa, kun heitetään, niin kuin, jos heittää raskaita, vie heitä sokkona tai sanotaan siihen 200 grammaa asti sokkona heitettynä. Ja sitten täsmähommissa niin heitä vähän niin kuin kaikkea tällä, että menee semmoista 100 grammasta ylöspäin kaikki vieheet. Ja Kelana 300 tranksi. Aivan loistava. Ei tasainen jarru, todella paljon voimaa, hyvä siimatilavuus. Niin ei voi muuta kuin kehua pakettia. Then we have a couple of really nice sanders there too. You sure they are sanders? Yeah, you can cast, but if they are pikes, they are not really big. But sanders,
They look really sander. That one? Yep. Is that a sander? Yep. Okay. Biggin. It's a pike. Not a biggin. No, but it's a pike. That one is small though. But there was a bigger one just beside it. Yep. Yep, I'm down here. Small one. It's on anyways. It's a sander. Sander! I said to you it's sander. Yeah, this one wasn't. First little pike of today. It's 72. 3. 1, 2, 3. It's 73. It's the first fish at least. Maybe not the correct size, but at least the correct species. One of them. Joo, mielenkiintoista kyllä nähdä, mitä muilla on. Meillä on tosi iso kisa-alue. Meillä on paljon alueita, mitkä vaikuttaa virtaukset, mikä hauen kanssa tekee just sitä, että kalat liikkuu paljon. Voi olla, että jollain onkin kalat paikalla, mutta voi olla, että joku on sama tilanne kuin meillä, että kalat on vähän kadoksissa. Joo. Mielenkiintoista nähdä, en osaa kyllä sanoa oikein, että... Paha sanoa, meillä on 4 tiimiä, mitä vastaan me kisataan hauessa tänään. Mä katson tän todella tarkkaan nyt, etenkin kun on selvää, että kala on liikkunut, niin katsotaan ihan kaislikkoon asti niin joka nurkka tästä. Joo. Niin tässä oli Rene sillä, että ne oli aika tiiviissä nipuissa ne kalat. Kyllä. Eli jos me löydetään täältä yksi isompi, niin pikkutuurilla niitä on useampi siinä sitten hollilla. Niin, kyllä tässä jossain täällä on mutta kyllä toi hauki osaa semmoisenkin tehdä, se on nähty moneen kertaan, että se voi tosiaan mennä kasvuston sekaan. Ja joo. Yleisintä se on juuri tämän tyyppisissä järvissä, missä on läpivirtausta. Niin. Ei ole hirveän lyöntihalukas. Iso kuha. Niin on. Taisi olla pienempiä vertsuja mukana. Onko sulla jotain pienempiä vertsuja? Mulla on niitä... Onko ne pienempiä? Niitä eväpeitsit. Joo, mä heitän taivasankkurin. Ne on hyvin paikoillaan ne kalat tällä hetkellä, ja ne päästään ihan tossa varmaan semmoista 85-90, kun ongittiin pitkään. Se oli 9 metrissä vaan oli ja varmaan 3-4 minuuttia ongittiin, mutta ei ottanut. Ne päästään noin hyvin päälle ja sitten se, että ne kalat on aika syvällä. On tosi vaikeaa heittokalastaa sinne nyt, eikä niitä tarvii periaatteessa heittää. Meillä ei ole pääkone käynnissä, me tullaan tosi hiljaa keulakoneella, niin kokeillaan näin nyt hetki aikaa. Päästään presetoimaan se viehe pitkään niille, koska ne on erittäin epäaktiivisia tällä hetkellä. Hyvä Antti, sä pystyt siihen! Joukkueet kalastavat vierekkäin. He jopa bongaavat samat kalat omilta ruudultaan. Mä olin jo, että kone mukaan heittää. Ne heittää. Noin. Se on ihan hyvä. Joku 890. Keula 3-4. Kääntyy heti. No pikku nopea. Pikku nopeasi. Joo. Ihan pinnaskin. Johto. Tähän se sinne mangeloi. Joo, se haavis. Anturitelineen se haavikin vielä. Kyllä. Avaapa heti sun. Joo. Toiseen haaviin. Toiseen haaviinkin. Onneksi on haavejakin. Siinä se on vähän suupielessä hiukan kiinni. Aika poskee houkut. Ollaanko milliä vai? No, se on just me. Ihan milli. Kyllä se on, kun sitä... Joku karva sieltä tulee yli.
Hienoa, Janne. Siihen vähän rakennellaan lisää. Ei muuta kuin pistetään kaveri uimaan. Lowrance ja Ruoto taisivat yrittää samaa haukea. Tällä kertaa pisteet ropisivat Ruodon laariin. Joo. Ja se oli just niiden linjalla vielä. Ja se oli niinku todella lähellä, että mä en olisi kääntänyt. Se oli semmonen ihan hailu tossa 15. Se tuli ihan tosta niinku veneen alta käytännössä. Ja sitten mä vaan jäin kattoo, että kun sinne jäi varjo tänne niinku ihan 15 reunaa. Että että oliko se oikeesti kala ja käänsin siihen vielä. Oli se. Jäätävä se, tuolla miuraksella just se pikku nyppy siihen, kun se kala niinku jotenkin kääntyi siihen kattoon, että mikä tulee. Ja sitten annat pienen nypyn kammella, niin kyllä. Box. Yeah, it's a good one, but wrong species. Is that a pike? No. Bait. Yeah. That one is a pike. You sure? Yeah, it's a big one. I didn't saw that one. I was looking at the sander. Yeah, this one is a really big one. Stop. This one is a really big Left. one. No, he's swimming like hell. That coming. Turning. That's a big one. Oof. Yeah. Keep him in. Where? He just vanished. That was a huge That was a one. huge pike. Yeah, changing to the Muras, because even if we can't get a perfect hit on this pike that is swimming a lot, he will hear this one and hopefully turn back for it. That's massive. That's a mega monster. That was a huge fish we saw, right? Like, yeah, can't even talk. There was like... That was actually way bigger than the morning fish. Bigger. It was like, could eat the morning fish. That pike was, yeah, I think it was much, much bigger than we want to talk about. Nopea, vielä. Hyvä. Tässä vaan alhaalla. Joo. No siellä. Nättiä. Ei se taas niin pieniä hötköiset mitään tehnyt. Kama. Taas miuraseppari nopeeta, niin siinä on vain joku. Niin on. Mä en tiedä pöllähtääkö ne karvat jotenkin, että se niinku... Niin joku siihen tulee se mun. Joo, 1,7 metriä. 1,7 Melkein 1,8 metriä. CVC ja Vestini lähti samalta rampilta meidän kanssa. Me päädyttiin, että me kalastetaan haukea. Mutta täällä on myös kuhiaa, että mitä luulet, Sami? Kyllä mulla on semmonen tunnelma, katoin millaista kalustoa ne sinne veneeseen otti, että kyllä ne haukea kalastaa tänään. Joo. Ja sitten oli Lowrance ja Garmini, jotka valikoi sitten, no me tiedetään 2 ramppia tältä järveltä. Mutta joka tapauksessa ne lähti eri paikasta. Et se nyt ainakin tiedät, että Garmini ei haukea kalasta. Voisit tolle tiputtaa tosta suoraan. Tää ei mikään iso muso, mutta tuossa 6 metrin vedellä pohjassa. Melkein nyt veneen alla. Tässä! Se on, päätös oli nopea. Jaa, sä otit tän Onko kevyemmän. spekulaatio kalan koosta? Ei mitään aavistusta. Porkkanaa. Porkkanaa Sami otti.
Ai, hyvä hauki. Sehän on hyvä hauki. Mä näytin paljon. Oota vähän, ei tuleeko? Noin. Onko metri? Saattaa olla. Hyvä meidän vene. Hyvä meidän vene. Mä katsoin kyllä, että se oli paljon pienempi. Mä katsoin ensin, että 70 senttiä. Nyt vähän heitti arvio kyllä. Ja kapteenin suosikki vieheeseen porkkanaa. Eli tää on Crush Freeloaderi, toi viehe. Enemmän tommoista kuhajikin koko, mutta näyttää kelpaa. Noin. 105. Aika hieno. 105 porkkanalla. Haliote. Joo, siinä otti noin 5 metrin vedestä suoraan veneen alta puotettuun Crash City Freeloaderiin 105-senttinen hauki. Eli tää on yksi osa tätä Crash City-sarjaa. Me ollaan saatu näillä aika hyvin kuhia ja jopa isoa ahventa. Liikkuu sit poispäin. Se on sitten Maikin vedettävä kyyti. Yes. Hyvin menee. Siitä voit lähteä tuomaan. Se on siinä suoraan alla nyt se kala. Joo. Näkyy vähän huonosti. Siinä se on. Siitä tuot, älä päästä alemmas. Reagoi. No niin, tulihan se sieltä. Ensimmäinen metrikola. On haukannut ihan. Juu, kyllä Koko se kumi lämmäs on kyllä suus. hienosti kiinni. Joo, teki. Kova tälli. Hyvä, lähti nätisti. Siinä on vielä 116. Onko siinä? Se on 116. Kyllä. Upeeta. Hyvä. Nyt alkoi huokia. Ota siitä 4 lisää tämmöstä kyytiä ja sitten Juu. 116 senttiä. Tosiaan ei pistänyt hirveästi hanttiin. Kauhea tälli, kunnon pommi. Tuli aika sukkana veneeseen. Mitä mä tämmöisen avauskalan kanssa kieltämättä vähän toivoinkin. Kyllä. Ja 116 on tärkeä kala meille. Se on hyvä kala, kyllä. Ja tätä tämmöisiä haukia on näkynyt reeneissä hyvin. Ne on vaan nyt koko aamun kiertänyt. Siinä on ensimmäinen. Tämmöisessä tilanteessa mä oon kerran päätynyt uimaan. Toista kertaa ei tapahdu. Se oli just tää tilanne, identtinen. Keulassa piteli haukea ja kuvausvene tuli siihen viereen ja sanoi, että pitele, meillä on ihan valmiita. Pitele vielä, me saadaan hyvää matskua. Ja en mä tiedä mitä tapahtui. Tasapainopiste vähän kääntyi ja sitten mä olin hauen kanssa tuolla järvessä. Kartaan. Noin. Hyvä. Pistä tohon. Kyllä vain. Kelpaa. Todellakin siinä kelpaa. meni 1,5 tuntia ainakin ennen kuin löytyi, yli 1,5 tuntia ennen kuin löytyi ensimmäinen järkevä haukki. Mutta joo, mutta sitten oli todella järkevä hauki. Kyllä. Ei. Ihan kuha. Mitä ei ole ihan mitään täyttävää. Ei. 42. Mutta tässä on koko ajan isompaa sellaista. Tämä alkoi aivan samalla tavalla kuin viime vuoden Predatori. Me tuuletettiin 4.2 me tuuletettiin ja sitten huomattiin, että alamitta oli 4.5. Nyt tarkistettiin. 42 senttinen. Kääntyy katsomaan ja kääntyy pois. En ole koskaan elämässäni nähnyt näin tiltissä olevia kuhia. Meillä on 0 kuhaa. Me yksi pieni kuha saatiin ylös. 0 kuhaa ja nytkin mä ongin 90 kuhaa tossa.
Tässä on nyt tämmöinen erikoistilanne itse asiassa, että meillä just tuli info, että Westin on saanut toisen 116-senttisen kalan, ja se on ilmeisesti sama kala. Tää täytyy vielä tarkistaa videolta. Joo, mehän ei ole nähty sitä tilannetta eikä kalaa, mutta he olivat itse sitä mieltä. Joo, ja meidän Masters-säännöissä ei ole erikseen kielletty sitä, että sama kala periaatteessa voidaan hyväksyä 2 kertaan. Että yleisesti kisasääntöhän on se, että sama kala ei saisi 2 kertaa onkia, mutta eihän me tietenkään niin kuin, useasti kun me kalastaa, niin tiedetään, vaikka me vahingossa ongittaisi joku toisenkin kertaa, mutta eka kertaa meidän historiassa. Ja varsinkin esimerkiksi kuhista se on ihan mahdoton tunnistaa, että onko tämä nyt sama kala. Saatiin ahvenista. Niin. Nyt ehkä semmoinen tilanne, että te voitte kommentoida tonne videon kommenttikenttään, että mitä mieltä te olette, että pitäisikö kala hyväksyä. Mutta Masters-sääntöjen mukaan niin kala hyväksytään kuitenkin tuloksiin. Predator Mastersissa, kun me kalastaan 3 eri kalalajia, niin on käytännössä kyllä mahdoton sanoa näistä eri kalalajeista, että onko ne samoja kaloja. Oh. Ja varsinkin eilen, kun yhteen veneeseen nousi jo toista 100 ahventa, niin ei mitenkään pysty sanoa, että onko ne samoja kaloja vai ei. Ei niin pysty sille erottelemaan. Hauki tietysti voisi olla ihan mahdollista, mutta eihän sitä voi oikein sääntöihin kirjatakaan, koska sehän pitää sääntö koskea silloin myös kaikkia kaloja. Sehän olisi tietysti mielenkiintoista kuulla, että oliko se samalla vieheellä, että on ollut aika kova viehe, jossa on kala ottanut yhden kerran ja heti perään toisen kerran, että se täytyy kyllä selvittää. Aina kun on pohjakala, niin älä sulit kampe. Siitä. On taas vähän tirki, riittääkö? Ei riitä, ylös. Tekee jotain, pyöritä ihan vähän, Tosi huono tälli. Löi ihan tautisen huonosti. Tiedätkö mitä, tää on sama kala? No eipä ihme, että löi vähän huonosti. Tää on se sama hauki. Sitä ei tarvitse saada kieltää. Ei, toinen 116. Saatiin lirkittyä sama kala, mikä äsken löi. Tupla 116. Twinties V2 värissä headlight. Sai sen heräämään uudestaan. Ja 116 senttiä. Tää on se sama otus, mikä aikaisemminkin. Laitetaan se aika äkkiä takaisin. Se on varmaan vähän väsynyt. Oho. Mutta ajattelen, että se otti kumminkin uudestaan. Kyllä se aika skeptinen oli, mutta... Ihme, ettei ottanut heittoa. Varo, sulla on powerbankin jaloissa. Kaikenlaista. Kova. Asiallista. Eilen meillä oli tauolla 40 kortti, jos meillä olisi tänään 116 siihen. Jätetään sen nyt rauhaan. Joo, jätetään. Ei sitä uudestaan. Uskomatonta, että sama kala otti uudestaan vain vartin päästä edellisestä painista. Kohta kuulemme lisää kalajuttuja ja tällä kertaa tutkittua faktaa. Siirrymme Kristiinan kaupunkiin tutustumaan haukitehtaaseen, jonka tuotantolinja on jopa 15-kertaistanut hauenpoikasten lukumäärät. Tämä oli pitkään monen vuoden ajan huonossa kunnossa. Tänne ei enää hauet päässyt, varsinkaan isot hauet ei päässyt enää kutemaan. Ja me kaivettiin tuonne lampeen lisää tilavuutta, kunnostettiin tämä puro ja avattiin vähän tätä puron alaosaa tai syvennettiin. Ja nyt tänne nousee hyvin haukia ja tämä tuottaa tosi hyvin poikasia. Tämän tyyliset paikat keskimäärin tuottaa 0,1-1 hauenpoikasta per haavin nosto, joka on se tutkimusmetodi. Mutta tämä paikka, kun tämä oli kunnostettu, niin 2 vuotta kunnostamisen jälkeen, niin tämä tuottaa jopa 15 hauenpoikasta per haavin nosto. Kun saadaan tämmöisen matalan rantakasvillisuuden päälle nostettua vettä, niin se on haukien kutupaikaksi aivan ihanteellista. Sinne on hyvä laskea mäti,
Mutta myös se kalan poikanen, joka sitten kuoriutuu, se on siellä hyvässä suojassa. Se vesi on lämmintä, koska se on matalaa ja siellä on sitten myös hyvin ravintoa. Eli kun hauen poikanen on käyttänyt sen ruskoispussinsa, eli sen vararavintonsa, niin se löytää sitten heti hyvin ravintoa, vesikirppuja ja muita tämmöisiä pieniä selkärangattomia. Se, että me ollaan saatu tää paikka taas tuottamaan kalanpoikasia, sekä haukia että myös ahvenia ja särkikaloja, niin sehän tietenkin vaikuttaa isolle alueelle tuonne meren puolelle. Eli kun tämä paikka tuottaa poikasia, niin se säteilee tuolla merialueella useiden kilometrien alueelle. Se on semmoinen 10 kilometrin alue tuolla merellä, joka hyötyy siitä, että täältä tulee poikasia joka vuosi. Näitä kevätkutusten kalojen kutupaikkoja on Suomessa hävinnyt tosi paljon rantarakentamisen ja kosteikkojen kuivaamisen takia. Me Haukitehdashankkeessa etsitään näitä paikkoja ja sellaiset paikat, mitkä soveltuu kunnostamiseen, niin me laitetaan niitä kuntoon ja saadaan sitä kautta meille paremmat hauki, ahven ja muiden kevätkutusten kalojen kannat. Jos sulla on mielessä joku kohde, joka me voitaisiin kunnostaa Haukitehdashankkeessa, niin ota meihin yhteyttä haukitehdas.fi osoitteen kautta. Okay, so for the live fishing for the pike, I like to go with a little bit of a shorter rod. This is the Lizard X Stefan Trumstedt edition. It's up to 130 grams and it's a 7.10 feet rod. I'm going with the Instinct Limited Reel X7. And right now I'm fishing with the Pigshad Junior in a really screaming green color. Got the big one to bite, but doesn't help when I can't hook them. But yeah. On the pre-fishing, they were really into the green colors, so I think we will, at least in the beginning, stick to the really bright colors. Or we think that all teams, except for the Garmin, I think, are going for pike today, like us. Garmin can't. They fished for the pike in the episode 1 and 2, so they're probably going for sander, I would guess. And then they fish for the perch on the last lake. We haven't seen very much, but that doesn't need to be so for everyone. Can be. We had like a little bit of a weather change, much colder today, different wind direction, clouds. So of course it can be slow for everyone. At least we are having it quite slow at the moment. Hopefully they will rise up from the bottom so we can see them, and hopefully they're still in our little bay here that we are fishing. Maybe we'll see them when the sun comes back in the afternoon. Mikään äly. Oho, se meinaa tulla vauhdilla. Tää 74 senttiä. Tulee. Iso hauki. 80. Kokonaisesti. We have seen four really nice big pikes, but the problem is that 3 of them has already bites, but they just don't hold. They are straight off. We don't know what's wrong. We have been trying to different lures and everything, but doesn't help. That's a big sander. Give him a go with next. Don't start the engine. No, not anymore. I don't think. Yeah, it's a pike, I think. It's off. I don't know what they're doing. Hooks it immediately, straight, heavy, gone. That was the 4th one. Yeah. And even on the lunker, I mean, this one do like... Yeah, I have it. Now you lost it.
Mitä täällä tapahtuu? Yeah, I don't get a shit of that. How is it even possible? Did you see the bend on my rod? It's like maximum pressure. We kind of need to regroup, man. It's still there. Yeah, but he ain't gonna bite. You said that the second time also. He was like that the first time. Let me hit the pig shed in the head on him. I'm gonna take it. He's stupid enough to bite twice. He can do it third time. The rod was like... Yeah, it was a heavy fish. It was 180 grams rod also. It's coming. Watch the net. It's a heavy one. It's coming. Oh boy! Yes! Oh! He's stupid enough to take it a third time. Boom! That's a long one. I don't have words anymore. Oh! You little f***. Yeah. There. Yep. 108? Yeah, 108. 108 it is, yeah. That took some time. Even took some time with the same fish. Siirrytään pieni paikanvaihto tuosta. Katsottiin, ruoto lähtee nyt uhkaavasti vähän liipuu samoille mestoille, mihin oli idea mennä, niin nyt otetaan tämmönen pikku siirtymä tähän väliin. Päästään luontaa ehkä ekana sitten tohon vielä. Toista kertaa me ei jäädä nyt katsomaan sitä, että me menetetään paikka sen takia. Nyt täytyy tehdä ratkaisuit, vaan päästään vetämään ensimmäisen tätä linjaa tästä. Irti! Ei. Voi jumala. Ota uudestaan. Moni se kova. No nyt. Tulee heti. No. Ja siellä. Kamala, sanoin, että mä otan sen. On noin. No, 3. kerta todensana. Kyllä nyt. Kiitos Hauki. Kyllä antoi sääliä. Näin huono onkimista. Kyllä antoi sääliä. Kyllä sitä kävi sääliksi tää onkimies. Kyllä kaikkeensa yritti. Kaikkeensa yritti, että Kallelle tulee hyvä mieli. Ja ei missään kiinni. Mä sanoin, että tulee heti kun tulee. Joo, ei oo enää kun... Tässä rupeaa olemaan semmonen 20 minuuttia tohon raporttiin aikaa. Ja katseltiin tossa Lourence just ajeli meidän ohitte hanatiskissä. Ja siinä piirtyi 5 ton komea kala ja pääsi heittämään sillä taas tällä samalla isolla paketilla. Ja se nousi saman tien, pökkäs kiinni. Ja ei niinku oikeastaan pääheilautusta, ei mitään, se vaan irtos. Laskeutui takas pohjaan, heitin seuraavan kerran. Ja vähän ohi. Sitten taas seuraavan kerran. Kävi tökkäämässä. En tiedä mihinkä se oikein tökkäs. Ei vastarissa ei tapahtunut niinku mitään. Sitten sen painoi takas pohjaan. Ja vielä sitten 3. kerran. Ja sain ekan kerran tai sille kunnolla eteen. Niin se lähti saman tien siihen kattoon. Ja tosi nopeeseen ärhäkkään uittoon. Ja ihan pikkusen, en tiedä mihinkä se
pikkusen otti johonkin koukun kärkeen kiinni ja sukkana haaviin ja Jannelta hyvä haavityö ja kala oli irti jo haavissa ja katsotaan, että mitä me täältä oikein kaivetaan sitten esille. Ja 170. Just tommonen rimaa hipoen 170. Komi. Ihan paksuselkäinen kala. Tule, lyö. Oh. Kisakalaa rupes nousee. Saiko säkki? Se on säkissä. Hyvä. Yeah. Hei. Ratkaisu oli oikea, koska ei ole keretty varsinaisesti vielä mestoille. Aloitettiin luotaa siitä hyvissä ajoin ja tapahtumaa heti. 96. On tukeva kala. Tukevan näköinen kala. Hieno kala. Komea, tukeva, tosi hieno kala. Kannatti tehdä siirtymä. Nyt sen tulee tossa. Mitä se menee ihan pintaan? Kato, se kävi tossa pyörähtää. En vaan nähnyt mikä se oli. En mäkään. Mitä hemmettiä? Se kävi nauramassa meille. No niin. Eikö se mene nyt tuolla? Ota se ylös se ikinä. No enpä oo tommosta ennen kyllä nähnyt. Ja sit tuo Rapalan teipit kyllä houkuttelee kalojakin, että... Noniin. Ja nyt löysätään vähän jarru. Elää löysää, kun mennään tiukalla. Tää on ihan hyvä kala. Tässä päin tää meidän haavipussi. Mikä se on? Helvetinmoinen hauki. Hyvä meidän vene. Noin, se teki tommosen pussin. Joo. Se hyvä sähdää. meidän vene. Enpä oo tommosta nähnyt ennen. Se kävi katsomassa. Teipit oli oikeet veneessä ja hei. Joo. Ja nyt se ei tykkää meistä. On varmaan käynyt Hannun veneessä aiemmin ja se kävi Niin, nyt kävi kattoo, että mikä kattoo, vene että... täällä on. Onko täällä se partakaveri vai? Niin. Tämmösiä vanhempia herrasmiehiä. Se voi olla, että se lähetti Sareliinille terveiset tossa, kun se pyörähti. Mitä luulet, Sami? Mitä luulen? Että lähettikö se Sareliinille, kato, Kyllä mä luulen. evät? No niin. niin. Asukaveri. Piepäs sä sitä, niin mä yritän saa sen. Onko siellä kiinni? Oh. 102. 102. Ihmeteltiin, kun se lähti yhtäkkiä tulee suoraan ylöspäin kohti pintaa. Se kävi metri tuossa veneen edessä, niin käännähtää pinnassa. Sen jälkeen mentiin perään, heitettiin ja se löi uistimet. En ole moista käytöstä kyllä hauelta ennen nähnyt. Nyt ollaan siirtymässä Maaningalta Onkivedelle ja me mennään Ahkiolahden sulun kautta. Ja suurin osa joukkueista onkin siellä Onkiveden puolella. Maaninjärvi on aika kuuluisa
Haukijärvi ja joukkue itse asiassa halusi tähän kilpailualueeseen nimenomaan tämän Maaningan mukaan. Mutta tällä hetkellä siellä on kalassa vaan Louranssi ja Ruoto ja muut joukkueet on Onkiveden puolella ja nyt me mennään sinne Onkiveden puolelle katsoa joukkueita. Toinen kilpailupäivä on nyt puolivälissä ja hauki on tullut melko maltillinen määrä. Toki siellä on ollut joukossa tosi hienoja kaloja. Ja tilanne on äärimmäisen tiukka, se voi muuttua mihin suuntaan vielä vaan. Nyt mennään ottaa ryhmäpuhelu ja joukkueet kuulee toistensa tulokset. Kuulepas tilaisin 3 kappaletta Special Opera Pizza. Team Westin kalastetaan haukea. Isoin hauki 116, yhteistulos 402 senttiä. CVC kalastaa myöskin haukea ja isoin 108 ja 446. Team Ruoto kalastaa haukea. Suurimpana kalana 112 senttinen, oikein pulska kaveri. Ja yhteistulos 509. Team Garmin kalastaa tänään kuhaa ja 0 kalaa. Rapala kalastaa haukea, 105 suurin ja 473. Ollaan kalastettu tää päivä haukea. Suurin kala 96 senttiä, kokonaistulos 248. Komeata pötköä porukalla. Meillä meni täällä ihan täysin ohitte Garminin tekemiset. Meillä pätkäs puhelu. Mitä teillä oli? Niistä nyt ei kannata hirveän Garmin keskustella. Garmin kalastaa kuhaa ja 0 kalaa. Okay. Tulkaa Jani tänne, täällä on kuhaa. Ei se siitäkin, ettei kuhaa yhdytä, se on vähän huonolla otilla. Nehän käy kimppuun kuin yleinen syyttäjä. Meilläkin on isoin kuha melkein metri. Niin. Kyllä se syönti täällä pohjallisesti pian. Se kestää vähän aikaa, kun pohjoiseen tulee etelän tuuli. Ollaan sitä nyt niin olevinaan sieltä taas. Kalastakaa nyt vasta haukea. Hyvä. Yes. Tsemppiä kaikille. Moro. Hyvä. Nyt mä lähden. Tikkanen hakee meille ruokapizzat ja mä vedän tämän jakson nyt nippuun. Positiivista tässä oli se, että haukikortit, siellä oli muutamalla tosi hyvä kortti ja siellä on hyviä kaloja alla, mutta meidän 501 on elossa. Me ollaan edelleenkin siellä keskikastissa sen haukikortin suhteen. Mitä tähän kuhankalastukseen tulee, niin ainakin tuo alue, missä nyt ollaan oltu, me ollaan nähty siellä 70-senttisiä, 80-senttisiä, 90-senttisiä, mutta ne ei vaan ota. Meillä on 2 semmoista kalaa kortilla. Että Me voidaan helposti voittaa, jos me löydetään niitä vähän päälle metrisiä. Joku paikka pitäisi. Juu, siis semmoinen, mistä löytyisi just ne 305 plus miinus, niin me voidaan voittaa tää. Siis kyllä muillakin on vaikeuksia. Joo, Ruodolla on, mutta ei sillä taida kaikki kalat, ei voi olla metrisiä. Ei voi olla, kun ison oli 112, vai mitä se oli? Siellä on ainakin yksi tosi hyvä kala kortilla. Sitä kuhaa vähän spekuloitiin, että se on kyllä varmaan vaikea täällä. Mutta hauki on ihan perussettiä. Meillä on siinä ruudulla, pitää hetki vartoa siinä, niin sitten päästään heittämään. Toi on tosi hyvä kala. Toi on ihan sairaan hyvä kala. Ja sitä, että onko se joku koukuttanut, me ei tiedetä. Toivotaan, että ei. Nyt meidän pitää olla tässä paikoillaan 20 minuuttia, eikö puolet saa alkaa. Ja 14.45 syödään eväät ja 14.45 kala pysyy siinä ja saadaan siitä kirakala sit heti kärkeen, niin eiköhän sillä päästä eteenpäin. Tässä oli kyllä komeita kaloja. Ja yhteistulokset ei ollut Ruotoa lukuun ottamatta mitenkään kovia, mutta mä luulen, että siellä on 116, 112. Hyviä kikkerikaloja. Joo, ja mä luulen, että siellä ei ole, me ollaan kuitenkin kalastettu noin 82, 86 kortille, niin siellä ei ole varmaan kalastettu pieniä kaloja ollenkaan. Joo. No jos me päivitetään toi 82, 86 tosta pois, niin. Ja toivottavasti toiseen saa hauken kunnon kikkerikalaa, niin se on vielä ihan hyvät chanssit. Kyllä. Ei mitään. Seuraavaa jaksoa.
Joo, Karmenia käy vähän. Karmenilla on tiukkaa. On. Kilpailu jatkuu tässä viikon päästä. Katsotaan tähän välin tulokset. Pysy linjoilla. Onkiveden ensimmäisen etapin osalta tulostaulu kertoo seuraavaa. Ruoto 509 senttiä, Rapala 473 senttiä, CVC 446 senttiä, Westin 402 senttiä, Lowrance 248 senttiä. Kaikki edellä mainitut joukkueet valitsivat päivän kohdekalaksi hauen. Tosin ei Garmin, joka päätti kalastaa kuhaa. Valinta ei ainakaan aamupäivän osalta osunut nappiin, sillä kierrot Onkiveden kuparikyljet olivat päättäneet pitää suunsa kiinni. Predator Mastersin kumppaneita ovat Ruoto 7 kivijalkamyymälällä, Mercury, luotettavaa vesillä liikkumista, Suomen vapaa-ajan kalastajat Predatoreiden asialla, Rauhalahti, laadukasta majoitusta Kallaveden rannalla, Canon, kalastusfiilikset ikuistetaan, sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com.